oppimisen iloa ja viihtymistä espoolaisiin kouluihin. Espoossa opettajat ja oppilaat saavat kokeilla ja tehdä uusia asioita oppimisessa. Flexdag för barn och ungdomar, vilket betyder att skoltiderna är olika samt att man har olika former av klubbverksamhet utanför skoltiderna. Kasvatus ja koulutus tulee olla osallistuvaa oppimista aina perustasolta asti. Toiminnan tavoitteena tulee olla, että espoolaiset voivat hyvin ja pärjäävät arjessa. Lasten ja nuorten pitää saada luottaa siihen tietoon, mitä he löytävät, ja siinä mielessä medialukutaidot ja sen oppiminen on tosi tärkeää. Koulun pitää olla sellainen, ettei ketään jätettäisi ja kaikki löytävät paikkansa. Myös luonnossa voi oppia uusia asioita. Espoo-tarinan mukaan Espoo on paikka, jossa jokaisen on hyvä asua, ja koulun tulee olla yhteisö, jossa ketään ei kiusata. Esbo är en tvåspråkig och internationell stad. Det här kan vi dra nytta av i undervisningen. Aikuisena oppiminen, aikaisemmin hankitun ja saadun tiedon kunnioittaminen jatkokoulutuksessa. Haluaisin korostaa lapsille ja nuorille koulussa oikean ravintotietouden, oikean liikunnan ja oikean unen oppimisen merkitystä. Niillä on todettu olevan erittäin suuri vaikutus lasten oppimiseen. Tekoälyn käyttöön opetuksessa se on tulevaisuuden globaali mahdollisuus sekä opettajille että oppilaille. Läppärit eivät ratkaise koulun ongelmia. Opettajien pitää laskeutua alas ja antaa oppilaille mahdollisuus siirtyä opettajan rooliin. Koulu on saatava turvalliseksi. Sinne pitää olla kivaa mennä joka aamu. Opetus tulee muodostaa sellaiseksi, että oppilaiden käytössä on nykyaikainen tietovälineistö ja he voivat ongelmapohjaisesti ratkaisuja tehdä, oppia tekemällä ja käyttämällä nykyaikaista tietotekniikkaa hyväkseen. Myöskin tärkeää on se, että kaikille oppilaille annetaan yhdenvertaiset mahdollisuudet oppimiseen. Että se on yksi takuu meidän koulutusjärjestelmässä Espoossa. Kodin ja koulun yhteistyö on supertärkeää, eli kaikki opit, mitkä menee oppilaalle, pitäisi viedä kotiin saakka ja sieltä lähtee kasvatus. Lapsille ja nuorille jokaiselle pitäisi taata mahdollisuus liikkua, myös heille, joilla ei ole siihen varaa. Maahanmuuttajataustaisten lasten ja perheiden määrä kasvaa koko ajan. Se on yksi suurimpia haasteita, joka Espoon pitää ottaa hanskaan. Palkitaan koulut, joissa kiusaamista onnistutaan vähentämään, niin oppilaat kuin opettajat. Koulun pitäisi aina olla valmiina tarttumaan niihin tulevaisuuden haasteisiin, ja teknologia on yksi niistä mahdollisuuksista, joihin seuraavaksi pitää napata kunnolla kiinni myös Espoossa. Meidän pitää antaa kaikille halukkaille nuorille oikeus päästä lukioon. Oppiminen on kiehtova tutkimusmaailma maailmaan. Jokainen espoolainen on oppija. Pitää oppia itse kyseenalaistamaan ja ajattelemaan. Jokainen lapsi ja opiskelija tulee ottaa mukaan kehittämään oman koulunsa asioita. Koulu valmistaa tulevaisuuden yhteiskuntaan. Siinä kaikki ovat mukana. Joo, mä toivoisin, että opetussuunnitelmassa otetaan huomioon ja opetuksessa se, että lapsen esittämis- ja esiintymiskyky paranee, itsetunto paranee ja lapsen positiiviset ja vahvat potentiaalit saadaan sieltä esiin ja ollaan sillä tavalla positiivisessa sykkeessä, iloisessa menossa enemmän. Ja toisaalta, että Espoon kaupungin kaikki fasiliteetit otettaisiin myöskin sivistystoimen käyttöön. Ollaan Espoossa edelläkävijöitä siinä, että pannaan meidän kaikki koulut kuntoon niin, että yksikään lapsi ei sairastu tilojen vikojen vuoksi. Ollaan Espoossa edelläkävijöitä siinä mielessä, että huomioidaan, että oppiminen on koko elämän projekti, eli se lähtee ihan sieltä pienestä lapsesta eikä ajatella pelkästään kouluja ja koululaisia.
erilaisia. Koulukiusaaminen oli mun kouluaikana suuri ongelma ja siihen on Espoossa jo puututtu, mutta pitää huolehtia, että sitä ei tapahtuisi mieluiten lainkaan. Ja maahanmuuttajien oman kielen opetuksen voisi lopettaa, sillä se on oikeasti karhunpalvelus maahanmuuttajien integraatiota kohtaan. Espoossa on hyvä käydä koulua, koska Espoossa huomioidaan jokaisen lapsen tarpeet, kuinka paljon tarvii tukea opetuksessa ja tarvittaessa myöskin opettajalta tai esimerkiksi kouluterveydenhoitajalta saadaan nopeasti apua. Luonnonläheinen ja monipuolinen Espoo tarjoaa hyviä oppimistilanteita ja monipuolisia oppimismahdollisuuksia myös koulujen ulkopuolella. Espoossa on hyvät ja monipuoliset mahdollisuudet elinikäiseen ja kattavaan oppimiseen. Täältä löytyy Omnia, ammattikorkeakouluja, Aalto-yliopisto, kattava lukioverkosto muun muassa. Oppijoita on hyvin erilaisia. Meidän pitää ottaa huomioon se, että toinen haluaa lähteä ammatilliselle puolelle, tehdä käsillä. Toinen ihminen taas haluaa mennä teoreettisemmalle puolelle, akateemiseksi, niin kuin esimerkiksi mä menin aikanaan sitten yliopistoon lukion kautta, ja se on ihan hyvä. Sitä pitää hyväksyä. Ja toinen on tietysti sitten se, että meidän pitää puheviestintää opettaa enemmän. Mä oon paljon käynyt eri maissa ja täytyy sanoa, että esimerkiksi britit, niin kyllä ne hakkaa meitä 10-0 siinä, että miten he pystyvät kertomaan viestinsä niin, että se otetaan ja sitä kuunnellaan mielenkiinnolla. Ja tämän lisäksi niin täytyy sanoa, että itse olen esimerkki siitä, että se voi tulla ujo lukiossa ja yläasteella ja et voisi koskaan kuvitella pääseväsi eteenpäin semmoisiin tehtäviin, missä itse nyt olen. Ja tällaisia esimerkkejä pitää myös tuoda nuorille, jotta nuoret ymmärtää taustasta riippumatta, että Suomessa on mahdollisuudet mihin tahansa, kun kouluttautuu. Sanois koskaan Leira. Joo. Eikö ollut hieno juttu tuolla, kun meille esiteltiin näiden iPadien käyttöä tuolla alalla? Oli, ja se on tosi hyvä, että me nyt lopulta saadaan välineet myös Espoo-kouluihin, että lapset pystyy käymään koulua samoilla työvälineillä, millä heidän vanhempansa tekee töitä. Ainoa, että ne tulee vasta, ne oli lukiolaisia, että se pitää saada kautta linjan kaikille luokille. Aivan, koska se on semmoista osaamista, mitä tarvitaan. Esimerkiksi justiinsa sosiaalinen pääoma verkossa, mediakirjoitustaito. Lapset on koko ajan verkossa, he tuottaa sen sisältöjä, eikä kukaan ole heille kertonut, että miten heidän pitäisi toimia. Joo, mutta meidän pitää muistaa myöskin, että vaikka me sähköisesti käsitellään asioita, niin esiintymistaito, puheitten pitäminen, vuorovaikutus opetustunnilla, tämä on mun mielestä ihan keskeinen asia, mitä oppilaiden pitää oppia. Aivan, ja miten käyttää näitä työvälineitä nimenomaan esiintymisen apuvälineenä, viestinnän apuvälineenä. Kyllä. On tärkeää, että me vahvistetaan meidän lasten ja nuorten itsetuntoa, luovuutta ja kykyä uskoa omiin kykyihinsä. Ja siinä nimenomaan tämmöiset yrittäjyyskasvatukselliset elementit on tosi isossa roolissa. On jo myös se, että kaikki pääsee hyödyntämään omia lahjakkuuksiaan eri paikoissa ja oppivat hakemaan sitä tietoa enemmän ehkä kuin opittelemaan ulkoa. Ja sitten on myöskin tärkeää, että kun lainsäädäntöä muutetaan, niin se muutos tehdään yhteistyössä sen ruohonjuuritason kanssa. Eli otetaan vahvasti mukaan ne ihmiset, jotka tekee päivittäisessä työssä ratkaisuja, esimerkiksi rehtorit ja opettajat. No, tähän liittyy hyvin olennaisesti. Tämä oppilashuoltolaki olisi varmaan kannattanut miettiä niin, että rehtoreilla olisi kokonaisvastuu kaikesta, mikä koulussa tapahtuu, ja myös oppilaiden niin oppimiseen kuin sosiaalisiin ongelmiin liittyvät asiat. Se olisi selkeä kokonaisuus silloin. Joo. Eli me halutaan siis vahvistaa espoolaista koulutusta ja halutaan, että meidän nuoret ja lapset, heillä on oppimisen ilo. Oppimisen ilo ja valmius yhteiskunnassa mennä eteenpäin ja pärjätään kansainvälisillä markkinoilla.